12 upeaa kokelasta kisaa paikasta mallimaailman huipulla. Voittaja saa sopimuksen paparatsiin ja kasvonsa Cosmopolitanin kanteen sekä Labellon lahjoittamat lentoliput New Yorkiin ja useiden tuhansien arvoisen timantin A-Tillanterilta. Tämä on Suomen huippumallihaussa. Tervetuloa mukaan! If life's like a movie, close your eyes, see if you got the will to fight. This is what it feels like when you realize the world watching you tonight. Onneksi olkoon. Susta voi tulla Suomen seuraava huippumalli. Sitä oli prepannut itseänsä siihen, että nyt taitaa lähteä. Ei sitten näköjään lähettykään vielä. Ihana Henrik Lyly. Kiitos, että olit mukana. Meillä on hirveän ikävä jo. On mullakin teitä. Millä fiiliksellä sä oot, Henkka? Siis aika sellainen seesteisen rauhallinen. Mä oon aina itselleni 50-50 chances ja tällä kertaa se kolahti omaan nilkkaan. Henkka toi mallitaloon kyllä just semmosen tosi positiivisen ilmapiirin ja oli aina niin hyvällä mielellä. Että varmasti niinku nyt puuttuu palaa semmoista positiivisuutta tuolta meidän mallitalosta. Anniinan tippumisen aikana vaikka, tai ihan sama koska, niin Henkka oli just aina se, joka tuli taputtaan selkää. Se oli just semmonen ehkä niin kuin sympaattisin ihminen. Tsemppiä. Jes, moikka! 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 Moi moi! Ainoa, joka tiesi vähäkään mallimaailmasta. Oi, niin olen ihan hukassa nyt ilman sitä. Kukaan ei tiedä mitään. Ei tässä saisi hyvää kisaa. Sillä lailla, että pitää mennä tälleen näin. Okei. Ei huono. Nyt. Mä pidän kaikkia ihan tasavertaisena täällä. En ole lähtenyt ketään ylistämään tai tällä ja pidän, että kaikki ollaan samalla tasolla ja kyllä varmaan jotkut sitten on semmosia parempiakin, jotka sitten jossain vaiheessa vielä näyttää, että ne tekee huiman nousun. Siis totta kai mä oon saanut tämän kisan myötä itseluottamusta. Että siinä alkuvaiheessa mä en uskon, että pääsin edes tähän asti. Mutta sitten koko ajan, mitä pitemmälle ollaan menty, niin mä oon kehittynyt siinä ja alkanut sitä kautta uskomaan mun mahdollisuuksiin voittaa tää kilpailu. Minä olen ennakkosuosikki, mutta Juuso tai Jerry on mun biggest competition nyt. Nyt alkaa sitten uusi viikko ja kyllä mä odotan innolla uusia haasteita, että mitä siellä on vastassa. Moi! Moi! Hei! Ihana nähdä teitä. Miten menee? Hyvin. Tänään me käsitellään sellaista asiaa kuin sosiaalinen media, joka on varmaan teidän ikäpolvelle tuttu asia, jolla ei ole, niin tämän päivän jälkeen sen pitäisi olla. Someguru Jekku Luupilta on tullut auttaa teitä siinä. No tietysti kun Jekku tuli sinne, niin heti eka ajatus oli, että on jotain someen liittyvää. Mä haluaisin kuulla, että mitä te itse koette, että millä tasolla teidän somekäyttäytyminen on ja miten paljon te käytte sitä, mikä teille on semmoinen mieluisin kanava? Instagram. Joo. No mulla on IG ja Snappi. Joo, mullakin Instagram ja Snapchat. Instagram ja Snappi, mutta Snappi oikeastaan sit vaan niinku läheisimmille tavallaan kavereille. Joo. Mä en tiedä, ootteko te kuullut siitä, kun Justin Bieber bongasi sen nuoren mimmin, Cindy Kimberly. Justin postasi omaa Instagramiin kuvaa, että who's this? Ja en mä tiedä kuinka monta tuntia myöhemmin, niin se tyttö pongattiin totta kai. Ja nyt se on vuoden myöhemmin. Teki just debuutin Catwalkilla, tekee mainoskampanjoita. Eli siis mikä vaan on mahdollista somessa.
Et miettikää sitä siltä kannalta, että niinku, miettikää sitä ikään kuin se olisi niinku rajaton leikkikenttä. Kyllähän se on tosi tärkeää, että malli käyttää näitä somekanavia. Saat ittees tuotua esille ja se on tavallaan sun oma portfolio sekin. Mallilla kun on kova kilpailu, niin kyllä se nyt auttaa, jos sulla on jotenkin persoonallinen esimerkiksi Instagram, niin sillä voidaan löytää ja just kiinnostua. Tää kuulostaa ihan hirveältä, mutta asiakkaat ei halua buukkaa malleja, ellei niillä ole vähintään 10 000 seuraajaa. Mun kaikki vaikuttaa kaikkeen. Tuokaa oma ittenne, paras oma ittenne siellä esillä ja saatte sitä kautta sitten enemmän seuraajia ja asiakkaita myös. Mulle jäi itselläni just päällimmäisenä se mieleen, että tavallaan miten tärkeä on some nykyään. Sillä lailla, että oikeasti ihmiset saa rahaa sen kautta, ihmiset niin tekee sitä työkseen. Kuten varmaan ajattelittekin, niin tämän päivän haastekisa liittyy someen. Eli me halutaan, että kuvaatte itsestänne casting-videon, missä te kerrotte, että mitkä on teidän vahvuuksia, ketä te ootte, mistä tykkäätte. Silleen, että asiakas saa heti selvää, että ketä te ootte ja mitä te teette ja näin. Noniin, töihin! Tsemppiä. Pistää kameran siihen ja that's it ja tässä mä oon ja siinä se. Hello, my name is Roosa Marttila. Tää tehtävä oli mulle kyllä tosi haastava, koska mä oon aika heikko tuossa englannin kielessä. Siitä ehkä huomasi sen, että sua vähän jännitti. Hi, my name is Jerry Koivisto. Hello, I'm Vilja Tuhistakakka. I'm 18-year-old girl from Finland. Haastekisa tänään oli sellainen, että piti kuvata videolle semmoinen minuutin pätkä itsestään, että olisi casting-video ja englanniksi. Ei se mulle itselleni tuntunut mitenkään vaikealta. Oli vaan hullu hauska tai semmoinen kyllä mä tykkäsin tehdä sitä. I like modeling. I've been done a couple of catwalks and photoshoots and now I'm part of in Finland's Next Top Model 2017. Minä en tiedä, mitä mun pitää sanoa, kun se oli vain 1 minuutti ja se oli aika vaikeaa. On my free time, I write and I dance. I am with my boyfriend and then... Tää tehtävä oli mulle kyllä tosi haastava. Hello, I'm Juuso. Koska mä oon aika heikko tuossa englannin kielessä. Mutta niin, kyllä oli vaikea. Sai aika paljon tsempata. I don't have previous experience. I don't have previous model experience, but I'm quick to learn about it. Tuntui, että unohtui monta asiaa, mitä olisi voinut kertoa siihen. Se voi johtua siitäkin, kun en osaa sitä kieltä. I'm a show jumper, which also means that I'm an animal lover, creative, but I'm also open for ideas. No, se piti tehdä vähän kiireessä, niin vähän oli kuumottavaa. Ja just kun se oli englanniksi, niin piti vähän miettiä, mitä sanoa. Pick me. No miten teidän omasta mielestä tehtävä meni? Se oli tosi hauskaa, aika hyvin. Te teitte ihan supernopeasti noin. Mua kiinnostaa nähdä, minkälainen se lopputuloksessa tuli. Näyttäkääpäs. My name is Jerry Koivisto. I'm Finnish. I'm 20 years old. Yeah, pick me. Mahtava toi lopetus. Joo, tosi hauska lopetus. Ja tollasit casting-videot on yleensä. Sulla on hyvä visuaalinen silmä. Tosi hyvä. Kiitos. The words that describe me is that I'm happy all the time and my length. Se video, mitä minä tein, oli ok. Siitä sai tosi hyvän käsityksen, minkälainen sä olet. Mutta ehkä sulla tuli vähän liikaa se yksityisyyttä siinä kanssa. Puhuit tosi paljon poikaystävästä ja näin, että se ei ehkä kuulu bisnekseen niin paljon puhua suhteistaan. Hello everyone, my name is Roosa Marttila. My height is 178 centimeters long and my size is XS to S. Ihanaa, sun näkyy sun kroppaa siinä. Tosi ammattimaisesti vedetty. Ei se ollut mulle mitenkään ylitsepääsemättömän vaikeaa. No ei, mitä mä nyt sanon siinä, mitä mä nyt teen. Hello, I'm Juuso. I'm from Finland, Kuopio, and I'm very sporty person. Mun mielestä malleilla pitää olla hyvä kielitaito, jos haluaa kansainvälisille markkinoille.
Tuli kyllä tänään semmonen fiilis, että on pakko alkaa reenata englantia tosiaan. Ja... Ihan sairaan hyvä. Miten se on ihan sairaan hyvä englanti, ei oo mitään hätää. Et saa enää ikinä ajatella, että sulla on huono englanti. Joo. Hyvin sä tulet pärjäämään tuolla ulkomailla. I'm in a tourist couple. Nature. I spend time with my cousin kids. So basically. No ihanaa nähdä, että sä heität vähän läppää itsestäsi kanssa. On tosi hyvä. Jos sitä tarvitaan, niin sä oot tullut enemmän ulos sieltä. Mä näytän siitä tässä kuolelta, mutta ei voi mitään. Robert, 17 years old. I speak fluently English, Suomi and Chinese, Zhongwen. Voisi mennä paljon paremmin. Näytin vähän kuolleelta. Siitä ehkä huomasi sen, että sua vähän jännitti. Älä ikinä suolaa itseltäsi niinku asioita. Kun sä teit tossa, että sori mä näytän kuolleelta tästä näin tai jotain. Älä ikinä. Oo vaan se, että tässä on mun juttu. Ja kun meillä on voittaja selvillä. Voittaja on... Me ei päästä teitä näin helpolla. Ei todellakaan. Eli nyt kaikki peliin. Enemmän rohkeutta, enemmän kompaktisuutta ja semmoista go-getter-asennetta. Pukekaa lämpimästi päälle. Lähdetään vähän ulkoilemaan. En osannut odottaa kyllä yhtään mitään, kun Jekku ja Mariam sanoi, että lähdetään ulos. Minä ajattelin, että he haluivat katsoa, jos me pärjää puhua joku random ihminen kanssa. Okei, huipfikset. Nyt me irrotellaan. Te olette aina niin supercooleina ja rauhallisia. Mä haluan, että vähän niinku crazyilette ja pidätte hauskaa ja hölmöilette. Eli te tuutte vetää noin samat videot, mitä tehtiin talolla. Noissa puissa tuolla. Oli kyllä hetken aikaa semmoinen, että mitä? Että mitä me tehdään? Silloin kun saatiin sitten vielä ne asut päälle ja piti tehdä tää sama homma, niin mun mielestä se oli vielä jotenkin hauskempaa ja rennompaa, koska kaikki tavallaan päästinkin siihen fiilikseen niin hyvin mukaan. Hello, I'm Sofia Östad. Sitten siinä yritit jotain puhua ja toinen tuuppii koko ajan, niin väkisinkin alkoi vähän naurattaa ja sitten siitä tuli ihan hauskoja videoita. I'm 17 years old. I'm on Finland's Next Top Model. Mun mielestä onnistui tosi hyvin, että sain niinku itteni, tai niinku sain heittäydyttyä siihen täysillä ja sitten ei ajatellut edes silloin enää sitä omaa kielitaidon heikkoutta. I am energetic, as you can see. Jotenkin pääsi niinku vielä enemmän irti siitä semmosesta niinku coolista roolista ja pystyi heittäytymään vielä niinku enemmän. Hello, my name is Rosa Marttila. I'm from Finland. Mut joo, oli se jotenkin helpompaa kuitenkin siinä. Kun sai näyttää vähän tyhmältä, niin ei se haittanut miten se meni. Siinä piti heittäytyä kunnolla. I love nature and cats and cows and I'm sort of... Mun mielestä meni paljon paremmin kuin talolla. Mä sanon ekas Mä oon niin ylpeä teistä. Mä en ole uskonut, että te voisitte heittäytyä noin. Yes, ihanaa. Me ollaan valittu Jekun kanssa tämän haastekisan voittaja. Tai pitäisikö sanoa voittajat? Voittajat ovat... Juse ja Robert! Onneksi olkoon! En olisi kyllä yhtään uskonut, että mulla olisi riittänyt siihen voittoon, mutta ehkä ne näki, että mä tsemppasin sitten niin hyvin siihen, kun ne tiesi niin kuin lähtökohdat. Te palkinnoksi pääsette tekemään jotain tosi ihanaa ja crazyä ja rutiinispoikkeavaa. Ja te muut joudutte menee ruoanlaittohommiin mallitalolle. Eli kaikki hyöty ja ilo irti nyt. Onneksi olkoon ja hyvä te kaikki! Palkintona oli vapaata seinäkiipeilyä. Voi olla muuten huomenna kädet kipein. Niin tulee. Onks mun jalat niskii? Häh? Onks mun jalat kiitos? Vaikea. Ehkä ei ihan ollut mun juttu, mutta kuitenkin saan kokea tommosta ja oli ihan kiva kokeilla jotain uutta.
Oli silleen avattava kokemus. Hyvä. Mikä se oli? Boulderoimassa. Mikä? Boulderoimassa. Oikeesti? Joo. Sitä kiipeilyä? Joo. Ai. Nyt kun meitä on nyt näin vähän, jolla on oltu aika kauan yhdessä jo, niin kyllä nyt niin kuin tuntuu siltä, että on niin kuin perheenjäseniä ja tunnetaan kaikki aika hyvin. Minä ja pojat, me olemme tosi lähellä ja minä en halua nukkua tyttöjen huoneessa, koska minä olen rather poikien kanssa. Tytöt saa mennä kotiin ennen kaikki pojat menee, koska kaikki pojat on nyt lähellä. Mulle tuli viesti. Moi ihanat huippikset. Haluatteko tietää jotain huomisesta photoshootista? Joo. Mä voin kertoa teille sen, että pakatkaa paljon lämmintä mukaan, koska me kuvataan osittain ulkona ja saattaa tulla vähän vilu. Ja jos te olette allergisia eläimille, niin pakatkaa teidän allergialääkkeet mukaan. Se sai vähän miettimään, että mitähän sieltä on tulossa. Kuka on allerginen eläimille? Mä oon hevoselle ainakin allerginen ja en tiedä millekä kaikille. Kissoille. Jään ihan innolla odottamaan. Mutta toisin, että ei olisi hevosia, koska on hevosille allerginen. Jos olisi hevosia, niin olisi sulle ominaista. Pääsin sitten paremmille sijoille sitten, jos muut saattaa sitten pelätä noita hevosia, niin siinä on mun valttikortti. Uskaatteko te ottaa pusua? Minä en tykkää sitä, koska mulla on poikaystävä. Huomenta huippikset. Teillä on tulossa tänään ihan mielettömän upea kuvauspäivä, johon liittyy tosi paljon tekemistä. Kyseessä on parikuvaukset ja jokainen pari kuvaa 4 eri kuvaa ympäri tätä ihanaa Laitselossin linnan eri lokaatioita. Meidän propsiosasto on myös vähän massiivisempi kuin ennen ja osa niistä saattaa olla eläviä. Me kuvataan kuvia Vesterbakille, eli te kuvaatte kelloja. Minä olen Katja Varpoon, Vesterbakin toimitusjohtaja. Vesterbak on vuonna 1897 perustettu perheyritys, jonka pääpaino on sveitsiläisissä arvokelloissa. Ja tänään te saatte tehdä meille kellokatalogin. Yeah, you have a challenging task ahead of you. You take a lot of work, you have to use all your skills. And as a prize for your effort, you can choose a high-quality Swiss watch from the Vesterbak range. Siis palkinto on ihan huikea, että huhhuh. Tietysti se motivoi, kun on palkintona oikein kalliita sveitsiläisiä kelloja, niin olisi ihan kiva saada. Ja tämän päivän kuvat ottaa ihana Juha Mustonen. Ihanaa, että olet täällä. Tervetuloa. Hei, kiitos Mariam. Te olette pareina, eli se tarkoittaa sitä, että olette tiimi. Ja jokainen tiimi on just niin hyvä kuin se tiimin heikoin lenkki. Eli tässä kannattaa myös sit tsemppaa sitä toista ja olla. Ja oikeasti sille ei ajatella vaan, että miltä minä näytän, vaan miltä me näytetään ja miten me toimitaan. Edes siis on tosiaan pitkä ja vaativa päivä, jota eiköhän me mennä valmistautumaan. No niin, Juha. Tässä on meidän mallit. Tässä nämä pariutuu. Hei, tehdäänkö näin? Olla sinusta ja sinusta. Robert ja Vilja. Se ei ole mulle niin läheinen kaveri kuin esimerkiksi Henkka oli silloin. Niin on tässä omat haasteensa. Te 2, ketä nyt laitetaan. Jerro ja Sofia. Ja Juuso ja Roosa. Sillä on hyvät kasvot ja niin kuin näin, niin tosi niin kuin mukava päästä tekemään kyllä Juuson kanssa. Ei muuta kuin hei, tsempatkaa toisiinne ja pidetään lystiin, niin eiköhän se siitä. No nyt varmaan niin kuin pelihenki, ekan kuva henki käy selväksi, mitä ollaan tekemässä. Eli kuvataan hevosen kanssa. Hevosten lähellä moneen vuoteen. Oikeesti? No mä ainakin henkilökohtaisesti pelkään tosi paljon hevosia ja on allerginenkin niille. Niin ei ole ihan mun lemppareita. Hevosaiheella mennään. Valitaan täältä Lonchin kello, joka on hyvin hevosaiheinen. Sillä mennään.
Juuso pelotti hevonen. Sen huomasi heti, se vähän jäykistyi, se oli, että Se pitää olla sillä, ettei näytä pelokkaalta. Joo, ei missään nimessä. Juuso oli sillä niinku puoli metriä väliä siihen hevoseen. Mitenkä, kun hevonen lähtee liikkeelle, miten se pidetään? Voitko mennä vähän lähemmäs? Menkää itse asiassa niin lähellä kuin uskalla sitä. Mua pelottaa oikeesti. Mä yritin pitää sitä hevosta, mutta sitten mua pelotti kyllä aika paljon. Ja jos Juuso itse asiassa hengaakin täällä taustalla, tai niin tavallaan niin vähän irti tästä tilanteesta. Koska se tavallaan se epävarmuus vähän niin kuin näkyy siinä. Se on vähän kuin naiset, ne vaistoo epävarmuuden. Niin. Siinä, ihan linnanherrana. Ja älä kato tänne. Nyt on hyvä. En kyllä tykkää vieläkään hevosista. Että lisäisi ehkä sitä pelkoa enemmän. Uskon, että tässä oli kyllä etulyöntiasema siitä, että mulla on kokemusta hevosten kanssa. Se hellästi nojaat jopa tuohon, mutta sä voit katsoa vähän just. No ihan hyvä, että valikoita tommonen hevosmies tähän kuvauksiin kaveriksi, niin ei silleen pelottanut ainakaan se hevonen, että musta oli ihan kiva työskennellä. Ja katsoppa sä Vilja sitten ihanevasti Robertia ja Robert voi katsoa tänne. Hyvä, nyt näyttää niin coolilta Robert. Tietysti just Juusolla oli vähän ongelmia sen hevosen kanssa, että sinänsä meillä oli etulyöntiasema siinä. Kuvassa oli semmoinen vähän alkuhuuma tarina, että ne on just tavannut ja se on semmoista läheistä. Just näin. Mä tykkäsin tästä, että on semmoinen vähän elokuvallinen, että se ei ole niinku valo. Niin, aivan. Tehdään sitten seuraavaa kuvaa ja tässä homman nimi on se, että meillä on auto tämmöisenä propsina. Sofia oli siinä kuskin paikalla ja mä istuin repsikassa, niin ei se kyllä mitenkään kohauttanut itsetuntoa, että sain siinä sitten poseerata, kun Mimmi ajaa. Niin kuva jo sanoi, että niin kun mies katsoo ihailevasti ja nainen ajaa, niin olin siinä sitten silleen, yritin olla hurmaavan näköinen. Ja vähän tiukempi katse sieltä herralla, hyvä. Ja kyllä mun mielestä tässä kuvauksessa sain kaiken semmoisen testosteronin niin sanotusti virtaamaan, että kyllä tykkäsin. Mä menisin tällä. Kiitos, kohti uusia seikkailuun. Tätä romanttista kuvaussessiota jatketaan merkillä Gucci, joka on italialainen huippubrändi. Mä tykkään siitä, että jos on just se, että toinen katsoo kameraa, toinen ei. Eli aina ei kannata miettiä sitä, että no voi helvetti, nyt ei näe mun kasvoja, nyt ei näe mun kasvoja. Ei sillä ole mitään merkitystä. Siis mua ei haittaa toi kylmä, että siinä kuvaustilanteessa sitten kun ruvetaan niin kun poseeraamaan, niin se unohtuu ihan täysin, että on kylmä. Että kyllä tää sopii mulle tää mallille. Tietenkin se on tätä, että mallintyö on kylmyyttä. Se on oma valinta. Ja sitten, ettei ole liian onnellinen. Nyt enemmän niinku hymy pois, täysin pois. Ei sitä ajattele sen enempää, niin ajattele just niin kuvaustilanteen. Hyvä näköinen, kun sä tulet tekemään tolleen. Just. Sikapesi, nyt on vähän draamaa. Hyvä. Kyllä mä haluan niin tulevaisuudessa tehdä tätä mallihommaa, vaikka se onkin tällaista niin kylmää. Ja kyllä sitten loppujen lopuksi palkitsee, kun saa nähdä ne hienot kuvat. No niin, eli nyt tehdään niin päivän viimeinen kuva. Miten se nyt tämmöinen täydellinen romanttinen viikonloppu maalla, niin miten se nyt voisi paremmin loppua kuin kosintaa. Mutta eihän tässä auta muuta kuin alkaa hommiin, niin katsotaan. Mä olin positiivisesti yllättynyt, että Robertin kanssa syö yhteistyö niin hyvin, että meillä toimi kommunikointi ja meillä oli aika samanlaiset ajatukset niistä kuvista. Hei Vilja, hyvä duuni. Uskaatteko te ottaa pusuun? Se on tosi itsevarma itsestään. Ja sitten tietysti se niin kun näkyy varmaan kuvissakin. Vielä kerran. Yes. Ja Roosa. Kato säkin häntä. Kerro. Silmiin.
Mulla jäi kyllä siitäkin sillai niinku luonteva hyvä fiilis, että ei ollut mitenkään niinku väkinäistä. Otetaanko pieni pusu? Sitten kun pyydettiin pusua, niin sitten pussattiin. Parempi, hyvä. Vielä kerran. Olen päättänyt, että täällä mitä tulee, niin mä suostun tekemään kaikki. Ja niin kuin se kuuluu mallin työhön, että se on tosi yleistä niin kuin noissa mallin hommissa. Yleensä tällaiset kosinnat, niin ne pitäisi päättää pusukuvaan. No minä en tykkää sitä, koska mulla on poikaystävä. Muut parit on tehnyt. Ja ammatissa joutuu kaikennäköisiin tilanteisiin, millä ei ole mitään tekemistä sen niin kuin oikeiden asioiden ja oikeiden tunteiden kanssa. Asiakas halusi jotain, me ei pystytty sitä antamaan. Se antoi noottia ja sitä kuuluukin saada. Mikä fiilis sulla on, Sofia? Minä en halua tehdä sen. Kun se photoshoot pitää olla aika intiiminen ja romanttinen, huulet saa olla lähellä, mutta minä en halua, että se koskee. Se on ok, jos se on näin lähellä, mutta... Joo, mennään sinne lähelle. Se oli tosi hauskaa, kun me emme suunnitellut, mutta me olimme näin lähellä ja me nauroimme paljon, koska se oli weird. Jos sä kieltäydyt jostain, niin et sä kyllä tuu saamaan sitä työtä. Jos asiakkaan toiveena, että suurella ja sitten sitä toivetta ei täytetä, niin totta kai se voi vaikuttaa. Roosa ja Juuso. Miten he työskenteli parina? Alku oli aika hankalaa. Niin, Juuso pelkästään hevosta. Juuso pelkästään hevosta. Roosa näyttää upealta tossa noin. Makea editorial-meininki. Mä luulin, että ne on niinku pari. Koska mulla oli semmoinen fiilis, että ne tuli niin hyvin toimeen, niin luontavasti. Mulle henkilökohtaisesti tehtävän antajana Sofia rakasi tuossa lopussa, ja se ei ole mun mielestä hyvä. Ihan mun suosikki. Joo, kyllä. Vilja on sillä tavalla aika klassinen esimerkki siitä, että on tosi hyviä malleja, ketkä kun ne näkee jossain, ei kameran edessä, niin on vähän silleen, että on vähän ressukkataanko vähän silleen näin ja näin. Ja sitten kun alkaa oikeasti kuvaamaan, niin sitten se niin kuin toimii. Mutta täytyy sanoa, että Robertilla on ehkä vähän yksiulotteinen mallina. Vedetään pitkän ja vaativan päivän hyvin läpi. Hyvä huippikset. Huomenna me katsotaan teidän parhaimmat kuvat pariskuntana ja keskustellaan, mitä tänään tapahtuu. Everyone was great, but there can only be one winner. And the winner is Robert and Vilja. Koska kaikilla oli mennyt musta aika tasaisesti, niin olinhan tietysti vähän yllättynyt, että se oli meidän Robert. Kyllähän se palkinto kelpaa, että ei mulla ollut kädessä ennen kuin 20 kello. Niin. Kiitos munkin puolesta. Vedit tosi hyvin. Kiitos siitä. Kiitos. Kiitos huippikset. Me nähdään huomenna tuomaroinnissa. Minä en halua mennä kotiin. Minä haluan nyt näyttää, että minä olen hyvä malli ja minä haluan voittaa. Mutta mä haluan, että Vilja menee kotiin. Lähdettiin taas Roosan kanssa vähän kaupungille. Niin nyt minä ja Roosa ollaan vetetty aika paljon aikaa kahdestaan, että Sofia on mieluummin näiden jätkien kanssa, niin siinä on ehkä muodostunut sitten semmoinen mun ja Roosan porukka niiden 4. Jos Vilja menee, se on sit hyvä kilpailu. Menen jaksa olla tyttöjen kanssa. En mä halua sitä teidän jännitettä myydä, mutta mä haluan myydä noita tuotteita. Vähän saa pelätä kyllä omaa jatkoa ajatellen. Tervetuloa huippikset. Eilen oli rankka päivä ja kovan työn tuloksena meillä on tänään tuomaroinnissa arvioitavana 12 eri valokuvaa. Eli saman verran kuin ekassa huippisjaksossa. Aika hurjaa. Kiitos eilisestä päivästä myös Westerbakin puolesta. Oli kylmää, mutta oli kivaa. Me kutsutaan teidät pareittain tuomarointiin. Nähdään kohta. Vähän saa pelätä kyllä omaa jatkoa ajatellen. Hei Roosa ja Juuso. Moi. Katsotaan teidän eka kuva läpi. Onko tuossa tarpeeksi niinku tunnetta? Mun mielestä tuossa Juuson niinku ilmeessä on tuossa vähän erilaista kuin ennen. Joo.
aika taas kohtalokasta meininkiä. Oliko tässä niinku romanttinen lähestyminen kuitenkin? Tässä piti olla romanttinen, kyllä. No Juuso ei tuntenut kauheata romanttisuutta tuota hevosta kohtaan kuitenkaan, että sä pelkäsit sitä jonkin verran. Joo, niin pelkäsin. Mä en ymmärrä, miten sun kasvoista ei näkynyt, että sä et pystynyt handlaamaan tota hevosta. Oho! Wow. Mun mielestä Juuso, sä oot tosi upea tässä kuvassa. Mä tykkään siitä, että sä näytät vähän erilaiselta kuin mitä sä yleensä näytät. Mun mielestä taas Roosa, sä et ole niin hyvä tässä kuvassa. Mä en tykkää siitä, sä näytät liian, se on liian iso kontrasti siihen ensimmäiseen kuvaan. Tää oli mun mielestä heikoin lenkki tässä kuvasarjassa. Tää piti olla romanttinen ja sieltä puuttuu vartalosta, mun mielestä Roosan vartalosta pehmeyttä ja luontevuutta. Kellothan tuossa tulee. Kellot tulee tosi hyvin esiin, ehkä jo vähän. mutta että olisiko se sitten sama, jos ne olisi muovitelineessä, kun toi on niin semmoinen muovinen. Mä nyt sanon suoraan, että tää ei ole muista yhtään yhtenäinen niihin aikaisempiin verrattuna. Että tästä olette nuoria rakastavaisia, mikä tietenkin on ihana asia, mutta ehkä tämän storin kannalta huono asia. Kiitos teille. Kiitos. Siitä jäi vähän huonot fiilikset, koska en ollut varma, että mitenkä mä onnistuin. Onhan tää kaunis kuva. Ja mulle tulee mieleen ehkä joku humiseva harjumeininki tästä. Tosi hieno kuva. On. Tää on ehkä mun lempparikuva näistä. Mutta tuotteiden puolesta pitää sanoa, että ne me nähdään, että siinä on kellot, mutta te olette kaksi mulle aika karismaattista henkilöä yhdessä ja siinä ehkä vähän noi tuotteet jää varjoon mulle. Sofia, sä näyt niin kauniilta tässä. Kiitos. Tää on ihana. Mun mielestä taas Jerry on parempi tässä kuvassa kuin Sofia. Sofian ilme ja olemus, ryhdikkyys menee ylitte tuosta kellosta. Se ei se ei toimi siinä tarkoituksessa, mihin mä olisin sitä ajatellut. Jerry huomaa jotenkin, että Sofialla ei ole tunteita sitä kohtaa. Niin se mielet. Ja sitten nyt se katsoo poispäin sille Sitten Sofia koittaa korjata tilannetta. Pojan rippijuhlat ja äiti neuvoo, että mitä laitetaan päälle. Ja sä et halua laittaa sitä skragaa. Ja äiti sanoo, no kilttiä, laita nyt se. Oho. No tässä on nyt enemmän latausta kuin noissa aikaisemmissa kuvissa. Tuossa on valtava tunnelataus, mutta jos tuossa tilanteessa olisi tehty se, niin kuin jossain muissa kuvissa, että ei olisi jääty tuohon niin sähköiseen tunnelmaan, niin nuo tuotteet olisi päässyt ehkä enemmän esille. Ja mun kuvan tilaajana tämä meni mun mielestä plörinäksi, jos mä saan sanoa. Toi ei ole sitä, mitä mä en mä halua tavallaan sitä teidän jännitettä myydä, vaan mä haluan myydä noita tuotteita. Mitä jos vastaava tilanne tulee vaikka vielä seuraavalla viikolla eteen, niin Jos se tulee uudestaan, mä tiedän, että mun pitää tehdä sen, koska se on pakko. Mä tykkäsin noista kuvista ihan sikana. Ne tuli siihen eteen, niin mä olin silleen, että jes. Mutta meille just sanottiin siitä, että siinä ei oikein ollut sitä romantiikkaa. Moi Videl Robert. Onneksi olkoon teidän eilisestä voitosta. Tosi hyvä. Huomaa, että Robert on ollut hevosen kanssa aikaisemmin. Robert on niin heppo boy. Jep, tosi itsevarma. Tässä on mun mielestä eka kertaa pehmeyttä näkyvissä ja lämpöä. Mun mielestä Vilja oli tosi naisellinen ja pehmeä ja silleen te näytätte vähän rakastuneelta. Mikä tää on tää maailma, missä me ollaan nyt? Upea meininki. Juha sanoi, että oli ihana huomata, että sä oot kovin epävarman näköinen kameran ulkopuolella, mutta sitten kun sä astuit kameran eteen, niin susta tuli se. Ja hän ei puhunut mitään, siinä kesti kauan, eli... Mennyt eteenpäin. Hyvä Vilja. Enköhän mä oon saanut semmoisen sisäisen maailman tuotua, että eiköhän tän riitä. En mä vieläkään tiedä, mikä mun sisäinen maailma on, mutta hyvä, jos se näkyy.
Robert, sä olisit ehkä voinut vähän pehmentää kasvot ja tehdä jotain muuta siinä. Vähän jää niin kuin sille isoksi pääksi sinne nyt vaan. Jos ajatellaan kuvan tilaajana, niin tämä pojan on aika perinteinen kellokuva. Et kun siihen laitetaan efforttia, niin haluaisi vähän ehkä enemmän irti siitä, mutta muuten. Mä oikeastaan teitä setissä katoin siellä, niin te olitte molemmat vähän pökkelöitä. Te ette hirveästi siinä liikkunut ja taipunut, niin se jotenkin näkyy tässäkin, että aika... Mennäänpä sitten kosintakuvaan. Mulle Vilja oli kyllä tosi ammattimainen sillä kokemuksella, mitä mä oon itse mallintöitä tehnyt, niin sä olit tosi ammattilainen tässä tilanteessa. Ammattilaisempi kuin tämän kilpailun muut tytöt mulle. Mä tykkäsin ihan hirveästi tuosta Marilyn Monroe-maisesta Viljasta. Robert, toisin kuin tuossa äskeisessä kuvassa, niin tässä, kun sä huomaat, niin toi, vaikka kello onkin se yksi tärkeä elementti tässä, niin tuossa se on huolettomasti tuolla, kun taas siinä äskeisessä kuvassa se oli niin kuin, mulla on tässä tämmönen. Kiitos teille. Kiitos. Mun mielestä tämä hevoskuva on Roosan paras kuva tältä viikolta. Ja tässähän jää nyt ihan taka-alle tässä autokuvassa. Ja siis apua. Ai kauheeta, hirveä kuva. Niin. Siis tämähän on sillä, että Juuso raahaisi mannekiiniaan. Kyllä mä oon huolissani siitä, että jos toi hevoskuva on Roosan paras, niin. että aika heikosti tällä viikolla. Heikolla mentiin kyllä. Tää on ihana. Juuson paras kuva. Mielestäni on ihan valmis mainoskuva. Tää on mun mielestä Viljan paras kuva tällä viikolla. Ilman muuta. Se on ihanat silmät, just semmoiset löysät, seksikkäät. Yksi parhaita kuvia Viljasta koko kaudella. Olisiko Robertin paras kuva tää hevoskuva? Mun mielestä tää on. Ei se tossakaan mitenkään upea oo. Mun mielestä se on hyvä tunnelataus tässä kosintakuvassa, mutta en mä... Niin. On ihan kuin hän olisi alastoin siinä itse asiassa. Tuossa on kyllä niinku kosinta kaukana. Jos mun pitäisi noista valita, niin hän ei olisi yhtään mun ykkönen. Mun edessäni on 6 lahjakasta mallin alkua, mutta mulla on vain 4 valokuvaa. Se tarkoittaa sitä, että 2 teistä lähtee tänään kotiin. Olin yllättynyt sitä, että 2 lähti kotiin. Et tietysti Robert ja Jerry oli vähän ajatellut, että voisi lähteä 2. Mutta sitten mä olin sitä mieltä, että no kun kerran jo 2 lähtenyt, niin ei kai nyt toista kertaa. Aloitetaan kuitenkin viikon parhaimmasta. Vilja. Onneksi olkoon. Oli upea kuvasarja. On tosi hyvät fiilikset, että totta kai kun saa tosi hyvää palautetta, ei melkein mitään negatiivista tullut. Ja kun on tietysti viikon paras, sai se Westerpackin palkinnon ja sitten vielä toi kuva oli paras. Viikon toiseksi paras kuva menee Juusolle. Pidä sama tsemppi päällä. Onneksi olkoon. Susta voi tulla edelleen Suomen seuraava huippumalli. Kiitos. Sofia, Jerry, Robert, Roosa. Astukaa mun eteen. Sofia. Kaikki tietää, että sus on aina sitä huippumalliksi. Mutta oikeaksi huippumalliksi ei tulla hetkessä. Se vaatii töitä ja nöyrää asennetta. Jerry, säkin loisit kisan alussa ja sä teit vaikutuksen meihin ja moniin asiakkaisiin. Mutta meistä tuntuu, että sun itseluottamus on karissut kisan aikana. Robert, on ollut ihana nähdä, miten sä oot tämän kisan myötä herännyt eloa. Viime viikolla sä voitit parhaimman kuvan. Ja tällä viikolla sä voitit Viljan kanssa asiakkaan palkinnon. Mutta me mietitään, että heräsitkö sä eloa sittenkin liian myöhään. Roosa, kisan alkupuolella sä lumosit meidät kaikki sun kauneudellas. Nyt me ollaan ehkä jo totuttu siihen. Sun kuvat on edelleen hyviä, mutta riittääkö se? Jerry. Me halutaan nähdä se hurmuri, Jerry. Mä annan sulle mahdollisuus, mutta nyt fokusoit. Joo. Onneksi olkoon. Susta voi
edelleen tulla Suomen seuraavaan huippumalliin. Kiitos. Sofia, susta voi edelleen tulla Suomen seuraava huippumalli. Robert, Roosa, te olette ihania. Kiitos, että olitte mukana. Kaikkea hyvää. Joo, minä olin yllättynyt, koska minä en oikeasti ymmärrä, miksi Robert meni kotiin. Kisassa on alkanut nyt loppusuora. Ja siinä on selviytynyt vaan parhaat. Todistakaa meille joka päivä, jokaisessa tehtävässä, että te olette ansainnut voiton. Voitte palata mallitalolle. Mikä se on? Teille kerro. Niin olisi kiva vaan tietää, että mikä se on se asiakasvoiman. Ei sun ole pakko kertoa, jos et sä halua. If life's like a movie, close your eyes, see if you got the will to fight. This is what it feels like when you realize the world watching you